Jussi Gaala on tulossa. Millainen merkitys Jussilla on ollut sun elämään? No sitä ei siinä vaiheessa, kun niinku sitä päätyötä, eli työtä tekee, niin ei tule mietittyä. Että se on sitten jälkijättöinen tämmöinen niinku markkinointiasia, joka on, ne juhlat on toivottavasti aina mukavat ja siellä on kiva olla. Ja mukavaa, jos saakin jotain, mutta en mä koskaan, niinku, mullahan on yksi Jussi, mutta en mä ajattele niinku työtä tehdessäni Jussia. Millainen se tunne sillä hetkellä oli, kun se Jussin sait? Se oli tuosta talvisodasta, että se oli semmoista hybrisaikaa muutenkin sen elokuvan tiimoilla, koska se oli pitkä prosessi ja aika moni siitä elokuvasta sai Jussin, että se oli vähän niin kuin meidän oma juhlaa sitten. Mitä muistoja sulla on sitten siitä talvisodan ajalta? No kyllä me niin kuin puoli vuotta tehtiin sitä, että valitettavasti silloin oli tämmöinen räntätalvi, että me ei päästy siihen pakkastunnelmaan, mutta kyllä niin kuin päivä päivässä edettiin, se kuvattiin niin kronologisesti kuin mahdollista, monestakin syystä. Niin, vähän en ole armeijaa käynyt, niin kyllä silloinen joukkojen ylipäällikkö Valtanen, joka kävi katsomassa, sanoi, että se on seuraavista kertausharjoituksista vapautus. En sanonut hänelle, että en ole käynyt koko armeija. Mitä muuta elokuva ja elokuvan tekeminen merkitsee sinulle? Siis leipäähän se ennen muuta. Tai se on työ, se on minulle, mutta sitten se on myös niin kuin mielenkiintoista näin niin kuin uuden maailman ympärillä omassa ammatissaan miettimistä ja pyörimistä hyvien, toivottavasti hyvien kavereiden kanssa. Et se on niin kuin leikkiä, mutta joka on työtä ja ainakin nautin siitä.